Adalberi kun Kaarlon synnytti, et 3 Kallen pojan poika teille laulaisi. Sen tiedämme on ilmaa täällä kunnas hoidettu, ja elon päätteeksi vihdoin viimein maahan laskettu. Tämän vuoden keväällä Jukkakin soitti puhelun, jossa meiltä tilas historiikin lauletun. Ei helppo ollut haastettu, sen varmaan huomaatte, kun tämä sokkomatka on loppuun laulettu. Juu, Jukka toimitti mulle tuusinan verran sivuja, oli semmoinen teksti, siinä oli historiikki 40 vuoden toiminnasta ja sitten viimeisen 10 vuoden toimintakertomukset. Ja sitten mä katselin Wikipediasta, mikä on historiikki. Siellä varoitettiin, että älä tee historiaa, tee historiikki. Et siinä on pieni ero ja ei mitään, sitten vaan tekemään. Ja aluksi niin ollaan syyskuussa 1973. Mun poikani just oli syntynyt pari viikkoa sitä ennen, eli oltiin tarkemmin torstai 20. syyskuuta ja Nakkilassa synnytettiin eläkkeensaajien paikallista yhdistystä pankin kerhohuoneessa. Siellä säästöpankin kerhohuoneessa oli tunnelma. Eläkkeensaajien yhdistyskö tänne Nakkilaan? Kirjeillä on kutsuttu keskustelemaan ja tärkeästä asiasta yhdessä ratkomaan. Ja paikalla oli Eino sekä Elmi Vuorinen, Ville Tuomi-Aro ja Toivo Koskinen. Koivulan Anterokin oli mukana. Erkki Toivo Porista oli alustajana. Ja keskustelun jälkeen päätös yksimielinen. Eläkkeensaajat Nakkilaan perustetaan. Säännötkin keskusliiton mallin mukaiset. Ja puoli vuosisata on toimittu nyt. On jäsenmäärä ollut noin 6 tusinaa. Yhdessä on yritetty maailmaa parantaa. Kun toiminnassa viihtyy, se meiltä havartaa. Ja palkinnoksi siitä myös hyvän mielen saa. Mitä sitten on se toiminta, joka pitäisi tässä ensin mainita? Ei tarvitse pitkään harkita, kyllä se on kerhotoiminta. Alkuun joka toinen maanantai, työnantalo oli paikkaana. Kerpun verran paikalla sakkia, nyt vähän tilastoja laskua. Koronatoiminta sekoitti, se toiminnan tahtia hidasti. Paikka on välillä vaihdettu, nuorisotilassakin toimittu. Kerhoissa on keskusteltu asioista, juotu kerhokahvia ja arvottu. Asiantuntijoita kuunneltu ja yhdessä lauluja laulettu. Liikuntakerhokin toimiva, saanut on liikkeelle sakkia. Laskettuja liikuntasuorituksia, vuodessa jopa 10 000. Poljettu pyöräilyretkiä, lyhyitä ja pitkiä pätkiä. Resinaan matka on kokeiltu ja Ruotsin laivoilla seilailtu. Retkeily on Rajaniemessä, Turun saaristossa ja Vaasassa. Käyty ostosmatkalla tuurissa ja hiljennys Satakunnan kirkoissa.
Kesäpäivä työtalon pihassa, makkara paistettu ja pelailtu. Tarkkasen mökilläkin poikettu, saaristo ilmasta nautittu. Joulukuussa yhdessä ruokailtu, ravintola ruokiakin maisteltu. Tanssittu myös talolla, samalteltu syvällä haulla. Järjestetty on kutsujuhlia ja vierailtu muiden juhlissa. Nautittu teatteritaiteesta ja muustakin kulttuuriannista. On puheenjohtajana ollut monta persoonaa. Ensin Marikon Nestori se nuijaa heiluttaa. Sitten Toivo Koskinen ja Yrjö Hakanen, Aulis Hakala ja Salmen Eeva. Sitten Elli Ahtojärvi vielä mainitaan. Veikko sekä Pentti Salmi perään laitetaan. Järveläisen Tenho ja Väinö Jerkku. Armi Virtanen ja Arto Sinisalo. Vielä 2 nimeä puuttuukin tästä listasta. Ei oo Välimäki osan vuotta johdossa. Ja enää 1 nimi sitten puuttuukin. Ja se on kukas muu kuin Jukkakin. Nuijan heiluttajia lisäksi yhdistys tarvitsee toimijoiksi on paljon muitakin toimijoita. Usean vuoden jakson taloutta on hoitanut Riitta Laakkonen. Ja toiminnantarkastaja on ollut Pirkko Koskinen. Ja 1 nimi esiintyi näissä toimintakertomuksissa erittäin usein, ja se on sihteeri Vuokko Sallinen, joka on laatinut sen materiaalin, mikä meillä oli käytössä. Me toivotamme yhdistykselle onnea seuraavalle 50-vuotiskaudelle. Sokkomatkalla me törmäsimme myös semmoisiin nimiin, joita ei vielä ole mainittu. Ja jos jotain nimiä puuttuu, niin syy on yksinomaan Sokkomatkan hämäryydessä. Ja sitten niihin nimiin. Anna-Maija Juha. Anna-Maija Juha, Aija. No nyt. Tämä on vaikea tehdä räppi, kun ne Anna-Maija Juha, Kaija, Aija, Armi, Eijo. Henna, Kirsi, Outi, Raija, Raise ja Raimo. Rauli, Riitta, Toivo, Unto, Tuulikki ja Valle. Seppo vielä mainitaan, nyt me vaihdetaan. Nyt me vaihdetaan.